lähti 17-vuotiaiden kolmas erä lähti matkaan ja tosiaan jokaisesta erästä kaksi nopeinta varmuudella finaaliin, sen lisäksi 4 aikaa. Tuota aikavertailua on nyt 2 erän jälkeen vielä kovin aikaista ennustaa, mutta alle 3 on joka tapauksessa mentävä päästäkseen finaaliin ja mieluummin alle 2-5. Kuten tilastot kertovat, on tällä hetkellä kärjessä ja viestiä vielä Laura Leppimaa. Hyvin myös ulkonainen Oulun Pirintö, Helmi Nikula ja kolmantena tässä vaiheessa Lapuan Virkkiä. Ja Lapuan viestiä vielä Nella Tuu. Tänä suoralla keltaisten pappuloiden luona siirrytään sisäradalle Leppälän kisan johtajaksi. Ja nyt kakkoseksi nousee Jyväskylän kenttäurheilijat ja kolmannet viestinviet matkaan. Leppälän kisalta viestejä lähti viemään Jasmin Juujärvi. Ja takaa tulee erittäin rullanaa vastaan ja kenttäurheilijoiden ja kolmantena tässä vaiheessa Lapuan Virkkiä. Neljäntenä Oulun Pirintö. Ja hetken kuluttua ankkurit matkaan ja aivan tasoissa Leppälän kisa ja Jyväskylän kenttäurheilijat vaihtavat. Pienin vaihdossa Leppäällä vaihtoi hiukan paremmin ja otti kärkipaikan. Leppäällä Jyväskylä tällä hetkellä menossa varmuudella finaaliin. Aikavertailu paikoista Oulun Pirintö tällä hetkellä vahviten kolmantena tässä vaiheessa. Leppälän ankkurina tulee Erika Reunanen, Jyväskylältä Roosa Mähönen, Oulun Pirinöltä Julia Karjalainen. Ja loppusuoraan tullaan varmuudella finaaliin Leppälän kisa ja Jyväskylän kenttäurheilija 2:53.4 epäuran aika Oulun Pirintö kolmas ensimmäisen aikavertailuun ja Lapuan Virkkiä aikavertailuun neljäntenä. 5. tässä erässä Seinäjoen urheilijat 2.